Second Lifeissa esineiden rakentelu tapahtuu varsin näppärästi. Yläpalkista löytyy kohta Build. Kun sitä klikkaa, avautuu valikko. Ja sieltä voi klikata kohtaa Select Build Tool. Ja täältä aluksi kannattaa aktivoida Create, eli luomistyökalu. Sen takaa avautuu valikoima alkeiskappaleita. Ja aion nyt opettaa sinut rakentamaan radion. Sitä varten otamme tällaisen kuution muotoisen alkeiskappaleen. Kun kursorin pläjäyttää tänne maastoon, sinne tulee kuutio. Jos sen kuution sijainti tuntuu vähän hankalalta, niin sitä voi tässä kätevästi näillä nuolilla siirtää. Painat hiiren vasemman nappulan ja otat sitten kiinni tuosta nuolesta. Tätä voi venyttää ja me teemme nyt sellaisen vanhan höyryradion. Ja sitä varten on kiva saada tämä palikka hieman suurenemaan. Teen tästä palikasta kopion sen tähden, että me rakennamme tälle erillisen fasadin. Ja nyt kopioiminen on onneksi täällä hyvin helppoa. Aktivoidaan tämä kappale, pannaan tuonne näppyläkohtaan Move, ja sen jälkeen painetaan vaihtonappula alas, siis se, jolla saadaan isot kirjaimet. Painetaan myöskin hiiren vasen nappula alas, ja sen jälkeen vedetään pikkaisen tästä ihan mistä tahansa nuolesta. Niin olemme luoneet kopion siitä alkuperäisestä. Ja jotta nähdään, että siinä on kaksi erillistä kappaletta, niin liikutan vähän tätä toista. Näin kun teimme kopion tuosta alkuperäisestä, voimme nyt olla varmoja, että nämä ovat tässä samassa linjassa. Se on tärkeää täällä Second Lifeissa, että tässä rakentamisen aikana eri osat ovat toisinsa nähden suorassa linjassa. Kameranhallinta. Painikkeet, nämä nuolet ovat tärkeitä. Niiden avulla on kätevää tarkistaa, että asiat ovat kunnossa. Olen rakentamassa täällä meren pohjassa, sen takia tämä vesi kimmeltää, kun kameran hallinnalla leijuin tänne ylös. Mutta kun painat Alt ja nuoli eteen, niin silloin tämä kuva zoomautuu. Ja nyt teen tästä toisesta kappaleesta hyvin liitteän. Sen tarkoituksena on toimia ihan vain tässä radiossamme fasadina. Teen siitä vaikkapa tuommoisen pienen pönikän ja samalla myöskin sitten lyhennän sitä. Otan täältä punaisista nappuloista ja tehdään sitä pikkasen lyhyempi. Ja nyt on hyvä siirtää se täältä hieman täältä radion fasadista ulos. Nyt siirryn tänne ihan avatar-näkymään ja taidanpa marssia tuohon vähän lähemmäksikin, niin on mukavampi näkee sen realistisemmin. Zoomataanpa taas siihen vähän äärelle. Nyt tuntuisi siltä, että olisi hyvä sitä hieman saada siinä vielä venyteltyä. Otan täältä tämän editin. Tämä paletti onneksi on täällä siirrettävissä aina ihan siihen kohtaan, mihin ikinä vain haluaakaan. Ikuista säätelyähän tämä on. Ja jotta tämä fasadi tulee hyvin tässä esille, vaihdan siihen nyt toisenlaisen pinnoitteen. Olen valokuvannut vanhan höyryradioni täällä omassa kotonassani. Ja nyt otan siitä valokuvasta tekemäni rajauksen, tarkennetun rajauksen tietokoneen työpöydältä. Klikkaan yläpalkista Build, valitsen Upload ja sieltä Image. Yhden tällaisen kuvan lataaminen tänne Second Lifein puolelle tuolta tietokoneen vaikkapa työpöydältä, niin kuin tässä tapauksessa, maksaa 10 lindeniä. Minulla on täällä tämmöinen JPG, ihan tavallinen tavallisella pokkarilla otettu kuva otsikolla Vanha radio. Kun aktivoin sen, saan tällaisen selausvideon.
kuvan, että olisiko tuo hyvä, tätäkö tarkoitat. Sitten valitsen, että upload. Ja sieltä se tulee. Ja nyt voin sitten tämän fasadin varustaa tuolla äskeisellä valokuvalla. Tänne työkaluvalikkoon laitan näppylän kohtaan Select Face. Ja nyt tämän jälkeen muistan käydä klikkaamassa tätä pintaa, johon haluan tuon kyseisen fasadin. Sen jälkeen aktivoin tältä kohdan Texture, tekstuuri. Ja sen jälkeen vielä tätä alkuperäistä tekstuurikuvaketta, jossa täällä ylhäällä lukee My Inventory, Photo Album ja sitten täällä on Textures. Ja tuolta kohdasta Textures löydän kaikki ne tekstuurit, jotka olen itse rakentanut ja tänne jostakin napannut. Ja nyt voin tähän hakutoimintoon suoraan laittaa tuon radion. Sieltä se tuli tuo vanha radio sitten näkyviin. Se on siis tuo äsken tänne uploadaamani kuva. Ja kun aktivoin sen, saan siitä ensivaikutelman. Ja sitten valitsen, että ok, tämähän näyttää ihan mukavalta. No, tällä hetkellä, kun katsomme vähän näillä kameranhallintalaitteilla, niin näyttäisi siltä, että tämä kyseinen radio on mittasuhteeltaan pikkasen omalaatuinen. Ja sitä voisi nyt sitten yrittää tässä hieman vaikkapa parannella. Otan tuolta sinisestä pallukasta kiinni ja siitä vähän tuota levennetään ylä- ja alalaitaa. Otan pois täältä kohdasta Stretch Both Sides, eli venytän molempia reunoja. Ja nyt saan venytettyä tuota alareunaa vielä suhteessa vähän isommaksi. Ehkäpä näitä voisi näitä kehikon päätyjäkin vähän lihavoittaa. Se näyttää nyt aika hyvältä. Sen jälkeen vaihdan tähän kehyspalikkaan kokonaan toisen tekstuurin. Otan täältä jälleen kohdan, aktivoin kohdan Move. Ja nyt klikkaan Texture. Ja täältä löytyy valmiiksi Second Lifeista ihan ilmaiseksi saatuja tekstuureita kohdasta Library. Klikkaan Library. Sen takaa vielä Textures ja sen takaa Wood. Täällä on erilaisia vaihtoehtoja. Dirt, Sand, Floor, Tile, Rock. Erilaisia materiaaleja, mutta puuhan tällaiseen vanhaan radioon sopii hyvin. Ja nyt minusta tuntuu, että tässä voisi olla vaikkapa tuommoinen bubinga. Katsotaanpas miltä se näyttää. Se näyttäisi sopivan aika mukavasti tähän tämän tyyliseen radioon. Tehdään siitä tuommoinen bubinga tällä kertaa. Nyt tässä radiossa on hieman tämmöinen hämärä pimeän puoleinen olemus. Mutta siihen saadaan lisää eloa, kun laitetaan täällä kohdassa texture vielä pieni väkänen kohtaan full bright. Täytyy vaan muistaa ensin aktivoida nämä kyseiset osaset. Tuolta saatiin vähän valoa tuohon radion fasadiin ja sitten vielä kehykseenkin pistetään vähän hohtoa. Ja nyt se näyttää jo aika hyvältä. Siinä ihan kivan näköinen radio. Pitäisi saada vielä vähän äänisisältöä. Klikkaan sitä hiiren kakkosnappulalla, valitsen Edit. Ja kun äsken me linkitimme nämä perusosaset, niin tehdäänpä nyt niin, että puramme ne. Itse asiassa täytyy tässä purkaa. Linkitys on purettu. Nyt aktivoimme tämän sisemmän ja kun otamme taas nuolinäppäimestä nyt kiinni hiirellä, niin saamme tuosta fasadista ylimääräisen kopion. Nostan sen hieman ylemmäs, käännän tästä vähän meidän näkymäämme niin, että päästään katsomaan tätä hetken aikaa hieman kummalliselta näyttävää radioa täältä päädystä käsin. Otetaan vähän enemmän tähän tätä etäisyyttä. Meillä on tässä kaksi fasadia. Tämä fasadi, joka on nyt tässä vedetty hieman vielä ulommas kuin tuo edellinenkin, täytyy saada läpinäkyväksi.
Ja jotta siitä saadaan läpinäkyvä, niin täältä kohdasta Texture löytyy tällainen Transparency, eli läpinäkyvyysvalikko, ja laitan siihen 100 arvot. Silloin me saamme tähän tämmöisen täysin näkymättömän hauskan pinnan, joka on nyt hieman tuolta ulkona, ja lasken sen nyt sen verran alemmaksi, että se tulee suoraan tuon meidän alkuperäisen fasadin kohdalla. Tämä on vähän paksu nyt tämä näkymätön pinta, sen takia sitä voisi vähän tässä ehkä yrittää ohentaa. Tehdään siitä hyvin hyvin ohut. Ja nyt kurkataan, että miten se sijoittuu tähän itse radioon nähden. Kurkkaan täältä vähän. Me teimme sen nyt tuon alkuperäisen fasadin kopiona, niin siitä on se hyvä puoli, että se on täsmälleen oikeassa asennossa. Ja nyt me vähän sitä kutistamme. Silloin se hetkeksi aikaa muuttuu näkymättömäksi. Sen ei nimittäin välttämättä tarvitse olla ihan näin iso kuin mitä tässä annetaan ymmärtää. Ja nyt zoomaan hieman ulospäin. Siellä se on aika mukavasti, kun siinä on läpinäkyvä niin sanottu mediapinta. Nyt me valitsemme sitten tämän mediapinnan tästä aktiiviseksi. Se läpinäkyvä pinta on nyt siis aktivoitu. Minä laitoin tänne ruksin kohtaan Select Face ja kävin klikkaamassa tuosta pinnasta. Ja nyt täällä on tuo Texture valittuna. Näkymätön pinta on aktivoitu. Ja nyt täältä Texture valikon alhaalta löytyy plus-nappula. Silloin tulee näkyviin tällainen homepage-ikkuna. No, minullahan on mukavasti tuonne Dropboxiin, eli siis yhteen pilvipalvelimeen jemmattuna erilaisia tiedostoja, ja sieltä löytyy tällainen public, eli julkinen kansio. Ja siellä on nyt erilaista radiokin sopivaa tavaraa tarjolla. Oikein onkaan. Sisävedet. Ja tuolta löytyy. Aktivoin sen ja täältä kopsaan siihen äänitiedostoon liittyvän linkin. Se on nyt sieltä kopioituna ja sen jälkeen mennään taas tänne Second Lifeen. Ja nyt asetetaan se tuon mediapinnan kotisivun riville. Ja nyt kannattaa täältä ottaa ruksi pois kohdasta Autoplay Media. Nimittäin, jos siellä on ruksi, niin erilaiset tavarat alkavat soittaa äänitiedostoja ihan itsekseen. Nyt laitetaan tuosta, että OK. Ja tämän jälkeen voimme sitten sammuttaa tämän meidän editointijuttumme. Ja kun nyt käydään klikkaamassa tätä mediapintaa, niin hetken aikaa kun odotamme, sieltä pitäisi alkaa kuulua. Tervetuloa Biologian kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä biologisia kielioppirakenteita drilliharjoituksena. No hyvin, tuntuu radio toimivan. Viisainta silloin fiksua on esittää. Ellei tähän tehdä tuota opettajaa, kun läpinäkyvää mediapintaa, niin kävisi siten, että tämä aktivoitu pinta muuttuisi valkoiseksi, kun sitä klikataan. Syytä on riemukkaina loistaa lärvien, kun hän taululle listaa tyypit järvien. Syytä on riemukkaina loistaa lärvien, kun hän taululle. No niin, ja näin voimme sitten sammuttaa lähetyksemme tänään täältä tähän. Ja nyt täytyy malttaa vielä, muistaa aktivoida tämä radio sillä tavalla, että linkitämme jokaisen tähän kuuluvan osan toisiinsa. Tähän radiohan kuuluu 3 osaa, runko, fasadi ja läpinäkyvä mediapinta. Pidin vaihtonappulaa alhaalla ja piirren kakkosnappulalla klikkasin jokaisen näistä tällä tavalla aktiiviseksi keltakehyksiseksi. Sen jälkeen valitsen täältä editointipaletista link, tuolta link. Ja nyt ne ovat kaikki toisiinsa sidoksissa nämä osaset. Ne ovat siis itse asiassa yksi yhtenäinen kappale.
Ja tämän jälkeen kun tästä nappaan hiiren kakkosnappulalla ja valitsen täältä valikosta Take, niin tämä hienosti koko härpäke meneekin tuonne digitaaliseen matkalaukkuuni tänne inventoryyn. Ja täältä inventorystä kohdasta Reason, sieltä sitten Objects-kohdasta tuo äskeinen laite löytyy. Ja sinä voisit sen sitten itse nimetä haluamallasi tavalla. Täältä sen saa nyt sitten esille täältä inventorystä. Ihan vain, että ottaa hiirellä kiinni ja raahaa haluamalta paikkaa. Sieltä se tulla tupsahti. Ja vielä hetki menee, niin saadaan tekstuuritkin oikeanlaisiksi. Näin. Siinä se on. Ja editillä taas voimme hakea sille sitten sopivan mukavan paikan.